Joo, sori toi alku. Eli mä kuvaan kännykällä sen takia, kun mä en oikein nyt onnistu ton kameran kanssa. Miksi et se kamera voi onnistua? Niin mulla on WhatsApp-ryhmä, mulla on kännykkä värinällä. Niin sitten mun toi kännykkä saattaa yhtäkkiä vaan täristä ja sit se tippuu. Mä ajattelin mä kuvaan tän nytten, koska ei oo ketään kotona ja silleen. Mut aloitetaan. Mä olin siis Ruotsissa ja mulla on siitä se videokin, että voitte mennä katsoa, mitä mä tein siellä. Mut joo, aloitetaan vaikka Kiksin ostoksesta. Eli mä ostin Kiksistä Babylipsin. Ja Pinkin Eossin. Babylips oli 30 kruunua, eli suunnilleen 3 euroa. Ja Eos oli 10 kruunua, eli suunnilleen euron. Sitten mä ostin Kiksistä myös 3 kynsilakkaa. Eli Isadora. Tää on pink. Siinä on sävy 785. Ei kun 782. Flip Flop. Sitten tämmönen sininen. 739. Surfresse Paras. Tämä on vihreä. Sävy on 729 marsipaan. Sitten mä ostin tän Victoria's Secret hajuveden. Tän liilan Love Spell. Sen mä ostin jostain kampajalta. Noi kynsilakat. Ei jumma mikä feili. Mut siis noi kynsilakat oli 60 kruunua per kappale. Ja toi Victoria's Secret hajuvesi oli 129 kruunua eli 12 euroa. Ja kynsilakat oli suunnilleen 6 euroa 50 senttiä kappale. Sitten H&M-ostoksia. Tämmönen pipo. Siinä on tämmönen ihana nalle. Perus musta pipo. Siinä on vaan toi nalle. Tää oli 79,50 kruunua. Eli suunnilleen 7,50 euroa. Sitten tämmönen ihana villapaita. Se on tolleen niinku vähän ylinavan, sillä ehkä tuon verran ylinavan. Toi paita kun se laittaa päälle. Sitten Monkista. Tämmönen kangaskassi. Siinä on koiran tämmösiä päitä. Oikein ja vertepäin. Sit siinä oli noin mun ostokset. Tai oikeesti mä ostin siis sieltä myös niin kun Turkin pippureita ja limua. Mut joo, kiitos kun katsoitte videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!